Sami Köngäs, 19 vuotta ja kolmatta vuotta olen musiikkipuolella. Hain alalle, koska musiikki on niin kuin aina ollut tämä oma intohimo. Olen viihtynyt todella hyvin, että niin kuin aikaisemmin olen ollut niin kuin lukiossa ja tämmöistä näin, eikä ne tuntunut yhtään omilta paikoilta. Tämä on niin kuin ensimmäinen tämmöinen niin kuin koulu, mikä oikeasti tuntuu niin kuin mieluisalta. No siis aika lailla päivät pitkät menee niin kuin soittaessa justiinsa. Meillä on omat bändit täällä, millä me soitetaan. Alussa kyllä niin kuin oli sille, ei ollut niin, kuin niin tota, oli sille vähän niin kuin soitelluvainen, että ei ollut ikinä niin kuin kunnolla panostanut siihen instrumenttina, ja sitten kun tuli tänne niin kuin kouluun näin, niin vaadittiin heti jo todella paljon sille, ja niin kuin teoria ja ihan niin kuin instrumentinhallinnan kannalta. Että alku oli todella hankala, että piti niin kuin todella paljon saada niin kuin asioita haltuun pienessä ajassa, mutta niin kuin lopulta niistäkin pääsi yli sitten. Koko ala oikeastaan, että meikä on lapsesta asti harrastanut musiikkia näin, ja se on aina ollut semmoinen intohimo näin. Ja se vielä, että pääsee sitten niin kuin tekemään siitä niin kuin omaa ammatia niin kuin oikein kunnolla syventyy aiheeseen näin, niin se tässä niin kuin kiehtoo kaikkein eniten. No sille mitä on kuullut muilta, niin että tää on ollut sille aika haastavaakin osittain. Ja oikeastaan odotukset oli sille, ei oikein silleen hirveästi. Tiennyt. Vähän kuullut sellaisia huhupuheita, että ei ollut silleen hirveästi odotuksia näin, mutta niin kuin aika hyvin ne on kumminkin niin kuin sitten ne pienetkin odotukset on vastannut sitä, kun tänne tuli. Että. En tiedä, varmaan tämä porukka oikeasti, mikä täällä on. Että meikä on todella paljon tykännyt siitä, että niin kuin saa tulla niin kuin moneen ihmisen kanssa. Niin kuin, tehdä niin kuin työtä moneen ihmisen kanssa näin, ja saa niin kuin uusia niin kuin tuttavia tälleen näin, ja sille piirit kasvaa todella paljon tämän myötä. Että totta kai sinne niin kuin käsikäisä tulee se, että pystytä, että käymään paljon keikoilla tämmöistä, että se on myös aivan niin kuin mahtavaa, että tuntuu, että elää sen kautta justiinsa. Suosittelisin alaa oikeastaan kaikille, jotka on musiikista kiinnostuneita, on niin kuin tuntee, että haluaisi sitä niin kuin tehdä oikeasti niin kuin ammatikseen, että on valmis niin kuin täytyy niin kuin messiä. Lähtee niin kuin kunnolla syventämään sitä omaa instrumenttia, mikäli onkaan. Tai sitten just että lähtee, niin kuin, mitä meilläkin teknologit tekee, niin kuin live-miksausta ja tämmöistä näin, niin jos siitä tykkää. Niin.